tänään mä teen videota. Mulla oli se eilen videota. Mutta mä teen helmikuun suosikit. No kuitenkin se suosikki, viime kuukauden suosikit, en muista minkä. Mutta tässä on niinku meikkejä, eli teksään ja sitten yksi toinenkin juttu. Mutta vähän asioita. Ensin nämä mun kynnet. Eli nää. Mun mielestä ne on vaan aika kivat. Mä näissä aika paljon tätä glitteriä tai tällaista. Mutta mä tykkään näistä. Sitten tuli jo varmaan viime videossa selväksi, että nää. Näissä oli myös miinusta. Mutta tää toinen loppu eilen. Siis tänään. Ja tää ei todellakaan vielä ole loppunut. Nyt mennään ensin tähän Pirkka-kynsilkamista Goldspagens Medal. 125 milliä. Tällainen. Helposti sytytettävä. Ja näistä pienin oliks se 12 milliä. Voi kierrättää 20. Eli ihan perustuote. Ja sitten tää on tietenkin kyynilakkaa. Mut ihan perus. Kyynsilkampista nyt ei saa vaikka kynsiä. Antiin tarkistaa, että sulla on kyynsilkampista. Että ainakin 2 purkkia. Essence Queen Easy Sponsored Nail Polish Number Octonals Free. Tällainen. Sen. Ei voi juoda, voi kierrättää ja pienin on 6 milliä ja tästä 75 milliä. No jäi se sana. Tää on varseen. Eli ihan kiva tällainen. Sitten. Tää pöytä on tosi vaikea pitää oikeesti siistiä, joten kaikki kaatuu. Tää paletti. Tää 375 paletti. Tää Be Own of Kid Liuifel. Tää paletti, missä on 2 luomiväriä, peitevoide, pulveria ja poskipunaa. Aivan huomattu mitä on mitkäkin, eli pienimmät, eli noin 2 on luomiväriä, peitevoide ja tuo on siis poskipunaa ja puuteri. Jos toisinpäin. Ja tää on Make Up Palette Bright. Sitten 2 suulituotetta, 3 suulituotetta. Tää Mode of Me Naturals Blondish Blonde L'Oreal Parisin 233. Pure Toffetta. Ja tää on tällainen. Mitä mä oon tälläkin hetkellä huolissa. Ois lähtenyt vähän lähtee pois. Mut tällainen. Mä tykkään tästä. Ja mulla ei ole siis meikkiä. Kyllä on. Ja tässä on tää L'Oreal, tää rämmi tai tää. On tällaista vaaleita ruusukultaa ja muuten tää on kultainen. Ja mä tykkään, kun tää on pehmeä. Sitten niin nää on niin sellainen kombo. Tää Lumene World Roastery Lip Gloss Lumion Shine Lock Fill Hulikilta White Strikes Rose Hip. Ja tää on tehnyt Lumene O lasikuja 202780 Espoo Finland. Lumene.com ja 5 milliä. 5 milliäkin on jo aika paljon tällaisessa pikkuputkilossa. Ja tää on 3 Sunny Hehku.
tällainen. Mä tykkään tästä, se on hyvä kombo. Ja sitten tää ei oo sellainen juttu, vaan tossa on niinku kummallakin puolella eli tällainen kiva. Eli täällä pystyisi tekemään niin periaatteessa sellaisen venytyksen, että menee niin ja sitten tästä läpi. Niin ihan kiva varmasti. Venytyksen tarkoitettu, mutta mä en itse tee venytyksiä. Ja Sporisopin Lip Balm Wash-versi. Ja tätä on 7 kertaa voi kierrättää ja 12 milli. Ei, kun 20 milli. Nyt näistä niinku pieniä on 12 milli. Täällä on vihreä. Ja tätä mä oon laittanut paljon. Tää tuoksu niin ihana, eli tää on niin vihreä omena. Ja sit 3 kynsituotetta vielä. Eli varmaan huomasitte, mulla on kynsissä näitä kaikkia. Esim. Tässä yhdessä, mä näytän yhden missä on kaikkia. Eli tällainen kynsi. Tää ei oikeesti tarkennu. Tää violetti on täällä aluslokkana, eli Dermasilin Nail Polish Merry kirjoitetaan ja tää ei ikinä tarkenna. Tää mun kamera. Niin se on pikkasen sitten ärsyttävää, että olisi tosi kiva, jos tää tarkentais. Dermasilin Nail Polish Mark. Tollanen. Sitäkin on. Tossa niin päällä. Ja sitten tää on nyt mennyt Dermasilin Nail Polish Jingle. Tää. Ja tätä 5 milliä ja isoin näistä on 8 milliä. Eli tällainen. Oikeesti tää ei tarkenna. Tarkenna please. Ei se tarkenna. Se on vähän ärsyttävää. Kynnetkään ei oo missään kivassa kunnossa. Voisin yhden kynnen tehdäkin tässä nyt valmiiksi. Älkää välittäkää näistä sivuanista. Niin, tässä on. Mä oon tätä aluslakkaa ja niin. Menen siihen sellaisen ison paperiklöntin. Aika kiva. Ihan oikeesti. Näin. Tällainen kynsi nyt tuli ja siihen tällainen niin tästä voi tulla sellaisia isoja hiluja. Ja sitten tällaisia pieniä, joskus välläkynnäntä. Mutta mä tykkään näistä Dermasilin, nää pysyy. Mutta yksi miinustuote. Mä etsin sen. Näette varmaan samalla vähän paikkoja. Mä voin vähän näyttää. Tai saat vaikka nähdä tolleen. Juu, nyt tästä lähtee kaikki. Voi kakka. Nyt, please. Mene takas. Siis tää paperihippu lähti tästä. Pienenkin pysy siinä. Mutta äsken lähti. Toi. Kynsitarrat. Eli yhdet kynsitarrat. Ja jos niitä laittaa näiden Dermasilin lakkojen kanssa. Näitä siis 2 eriä. Niin oikeasti ne repii sen kynsilakaan minuutissa irti. No ei heti minuutissa. Mutta nämä on tosi kivoja. Mutta näitä on tosi vaikea laittaa, kun nämä tietenkin sitten lähtee. Mä silloin vähän laittanut ihania ja kivoja. Mä tykkään näistä. Näitä vaikka pikkurilliin. Niin.
Jotkut sanoo pikkulilli. Mä en sano pikkulilli. En siis pahalla tarkoita, mutta jotkut sanoo, minä en. Ei ole sellaista vikaa. Toivottavasti. Yritän etsiä sellaisen ison klöntin tossa. Ei se mene. Klöntti. Miksi mä laulan koko ajan? En sanonut just äsken mitään. En siis yhtään mitään. Ja ne on tosi kivoja, mutta näistä oikeesti repii. Jaha, näin repii. Mä otan nää irti. Näin näköjään pysyy. Tässä pysyy. Jee, mä olisin hyvä. Eli tollasia. Tällaisia. Ja sit nää on ihan oikeesti, näin ihan sairaasti kyntiin. Nää on sitten aina irronnut. En mä tehnyt sellaista, että tuo ja sitten tuo ja silleen vuortelee. Mutta ne on tietenkin aina lähtenyt. Tai sit yhdestä lähtenyt mä revin kaikista silleen ping, ping, ping. Mä lähden oikeesti revin kaikista. Mutta nämä ois tosi kivoja. No, tällaisia hienoja papruja on täällä. Mä tykkään näistä ainakin. Eli näitä voi käyttää karkealuun ja niin mä käyttääkin näitä. Kun löysin nämä juuri äsken ja ei mulla muuta ollut tässä videossa. Ja heippa!